Terve! Tässä videossa käsittelemme Digital Dog Sitterin etäyhteystoimintoa. Etäyhteys tarkoittaa sitä, että kun sinulla on Digital Dog Sitter kotona päällä, voit mistä tahansa muusta laitteesta kirjautua sisään samaan käyttäjätiliisi ja näet miten koirasi yksinolo kotona sujuu. Voit siis esimerkiksi työpäivän aikana avata Digital Dog Sitterin älypuhelimeesi tai työtietokoneellesi ja varmistua, että kotona on kaikki hyvin. Kirjautuminen toisella laitteella samaan käyttäjätiliin ei vaikuta kotona olevan ohjelman toimintaan, joten voit huoletta tarkastella tilannetta ilman, että nauhoitus kotona katkeaa. Uusien tapahtumien tulisi automaattisesti ilmestyä aikajanalle, mutta voit myös päivittää tapahtumat manuaalisesti klikkaamalla päivitysnappia ohjelman oikeasta alakulmasta.